Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pari. Tänään me koeajetaan ja esitellään Concorden Carver Centurion Style. Tämä auto on rakennettu Iveco Dailyn 70C-alustalle ja tässä on 3-litrainen Euro 6 dieselmoottori ja ZF:n automaattilaatikko. Mennään katsoa tässä vaiheessa heti auton tekniset tiedot. Siinä oli teknisiä tietoja. Katsotaan tämä auto nyt ulkoa päin läpi ja aloitetaan tästä keulalta. Kun mennään tuohon ylös, niin tuulilasin yläpuolella, niin siellä näkyy kamera. Ja tässä autossa on tosiaan 360 kamerajärjestelmä, jossa saa muun muassa tämän lintuperspektiivinäkymän. Sitten on todella iso tuulilasi, joka on lämmitetty. Ja siinä on muun muassa adaptiivisen vakionopeussäätimen tutkat. Ja ylhäällä molemmilla puolilla on tämmöiset isot linja-automalliset sivupeilit. Tuo vähän tämmöistä ehkä heinäsirkkamaista ilmettä tähän keulaan. No joo. Sitten on Concorden timanttimallinen logo. Ja täällä ehkä semmoista hyvin olennaista niin on biLED-ajovalot, huomiovalot sekä sumuvalot ja vielä kaarrevalot täällä puskurissa. Ja sitten on tämmöistä vähän urheilullisuutta haettu tuolla spoilerilla tuolla alhaalla. Siinäpä toi keula oikeastaan olikin. Mutta mennäänpä jatkaa eteenpäin. Autossa on 16-tuumaiset alumiinivanteet ja tämä on varustettu 225/75 Continentalin kumeilla. Molemmilla puolilla on lämpöeristetyt sähkötoimiset sivuikkunat ja sitten tässä ylhäällä on vielä tummennetut lasit, ikkunat. Ja kun katsotaan tuonne ylös saman tein, niin siellä on 6-metrinen LED-valastu sähkötoiminen markiisi. No tässä sitten ihan vieressäni täältä luukun alta paljastuu todella iso tavaratila. Tämä on auton läpilastattava, molemmin puolin pystyy lastata tämä ja tämä on 46 senttiä korkea ja reilu metrin niin kuin leveyssuunnassa tämä tavaratila. Niin tänne mahtuu kyllä eristettyyn tilaan hyvin kuljettaa tavaroita. Sitten tämän luukun alla on ihan puhtaasti tekniikkaa. Pääsee huoltamaan tarvittaessa, tekee huoltotöitä sieltä. Ja täällä on sitten lisää kuljetuskapasiteettia, eli tämmöinen tavaratila täällä. Tämä on 61 senttiä syvä ja sitten tässä pituussuunnassa vielä noin 1,55 m pitkä. Sen lisäksi täällä on 230 ja 12 voltin pistorasiat sekä televisioantennin valmius. Ovessa on ikkuna ja tässä on numerokoodilla toimiva lukko ja se toimii sormikosketuksella. Ja varoitus, summeri alkaa soimaan, kun ovi on auki ja rappusia ei ole laskettu alas. Sähköiset rappuset, jotka luonnollisesti sitten helpottaa auton sisään menoa. Oven yläpuolella niin meillä on tuossa sisäänkäynnille on LED-valasin siellä ja sitten vielä yläpuolella niin on toi iso markiisin LED-valastus, eli kyllä tämän etuosan tästä sisäänkäynnin etuosan saa hyvin valastua. Laitetaan ne täältä pois, noin. No tää Centurion Style teippaus sitten autossa ja tuolla ylhäällä vielä kun katsotaan, niin tuolta löytyy sitten tähän 360 kamerajärjestelmän yksi kameroista. Taka-akselilla semmonen huomionarvoinen asia, että tässähän on pari pyörät takana, eli yhteensä taka-akselilla on sitten 4 rengasta ja alusta on sitten ilmajousitettu kauttaaltaan niin edessä kuin takana on ilmajouset ja vielä säädettävät sellaiset. No tässä on sitten kaasun ulosotto, näppärä, lisävaruste,
grillailla ulkona, tehdä ruokaa, niin on kiva, kun on kaasunotto siinä. Sitten täältä pääsee tämän luukun kautta katsoa akustoa. Tässä autossa on 400 amperinen litium-akku ja tässä on tilaa vielä vaikka toiselle mokomalle lisää. Iso takatallin ovi ja myös iso lämmitetty, eristetty takatalli. Sisäaukko on 107 korkea ja 115 leveä suunnin piirtein. Ja täällä on sitten alumiinirihlattu tämmönen pelti pohjalla ja 230 pistorasiaa on. Tuolla toisella puolella on vielä ulkosuihku, eli siinäkin mielessä erittäin hyvin varusteltu. Ja sitten vielä tämmönen huopaverhoilu täällä ja kiinnityskoukkuja löytyy ja kiskoa, että sinänsä oikein hyvän kokoinen talli. Ja tässä nyt kun korkeutta ja leveyttä on sen verran, että tähän korkeaseen tilaan, niin tähän saa hyvin vaikka polkupyörät tai sitten skootterinkin. Joo, semmonen takatalli. Takaosassa, niin tuolta ylhäältä kun lähdetään katsoa ensiksi alaspäin, niin siellä on lähes koko auton levyinen LED-valastus. Sitten on lisäjarruvaloa ja tähän 360 kamerajärjestelmään liittyvä kamera, joka toimii tietenkin myös peruutuskamerana. Sitten on todella iso panoraama takaikkuna, Concorde logotekstiä. No takavalot on sitten sijoitettu tällainen viistoon, mun mielestä ihan hyvänäköiset LED-takavalot. Ja löytyy hei vielä vetokoukkukin. Tämmönen takaosa tässä, mutta nyt mennään katsomaan vielä tuo kuskin puoli, mitä kaikkea sieltä löytyy. Kuskin puolelta kans löytyy takatallin ovi. Tää on aavistuksen nyt kapeampi kuin toi apukuskin ovi, mutta hyvä, että kuitenkin löytyy ovi, niin helpottaa sitä purkamista ja lastaamista. Täältä luukun takaa paljastuu sitten kaasupullojen paikat, eli vierekkäin 11 kilon kaasupullolle paikat. Siellä on automaattinen pullonvaihtaja ja näin poispäin. Tässä kohtaa on ehkä hyvä mainita myös sitä, että autossa on hydrauliset tunkit, joilla pystytään sitten, kun auto laitetaan parkkiin, niin laittaa auto automaattisesti sitten vaakaan. Ja ylhäällä täällä sitten on iso avattava panoraamaikkuna, niin kuin oli tuolla takana ja itse asiassa tuolla apukuskin puolellakin. Ja seuraavaksi meillä onkin sitten tässä keittiön ikkuna. Tässä meillä on auton 320 litrasen raikasvesisäiliön täyttöpiste. Harmaavesisäiliö on noin saman kokoinen. Sitten on jääkaapin ritilää. Täältä luukun takaa paljastuu sitten lisää tavaratilaa, noin 60 senttiä vähän reilu syvyyttä ja se 1,5 metriä melkein pituutta tälläkin tavaratilalla. Ja se on luonnollisesti täällä lämmin ja eristetty tila. Alemman luukun takaa täällä onkin sitten 120 litranen kiinteä LPG-kaasusäiliö. Ja tässä on sen täyttöpiste, eli tästä korkki pois ja adapteri tilalle, niin ei muuta kuin kaasua tankkaamaan. Ja on aika hulppeasti kyllä kaasua tässä autossa saatavilla, kun on 2 erillistä 11 kilon kaasupulloa vielä ja sitten tämä kiinteä kaasutankki, niin ei ainakaan luulisi kaasun loppuvan kesken. Lisää tekniikkaa. Autossahan on nestekiertoinen lämmitys. Alden pannu löytyy täältä. Sitten täällä on sekä jäteveden, harmaaveden että raikkaaveden poistoputket. Ja sekä jäte- että harmaavesien venttiilit, eli sulkuventtiilit on tässä ja niiden katkaisijat on tuolla ohjaamossa sitten. Ne on sähköiset venttiilit. Semmonen tekninen tila siellä. Ja sitten Alden pakoputki tässä. No, autossa on 120 litrainen dieseltankki ja sen täyttöpiste löytyy tästä luukun takaa. Ja
Niin ikään sitten tämän luukun takaa löytyi se jo toisella puolella käyty läpi tämä iso tavaratila, mikä oli molemmin puolin läpi lastattavissa. Nyt kun me ollaan sitten katsottu tämä auto täältä ulkopuolelta läpi, niin eiköhän mennä katsoa minkälainen tämä on sisältä. Aloitetaan sisätilojen katseleminen täältä auton takaosasta. Eli täällä on todella hulppeen kokoinen, voisiko puhua nyt lounge-tilasta, tämmöinen oleskelutila, uumallinen sohva ja tässä pöytä sitten, ruokailupöytä, oleskelupöytä tietenkin, ja tää on vielä laajennettavissa. Näin, ja tää liikkuu joka suuntaan tää pöytä. Ja nyt tähän pöydän ympärille mahtuu kyllä helposti 6 ihmistä syömään, miksei jopa enemmänkin, jos vähän tiivistää. Että tässä on kyllä aika mukavat tilat. No joo, mitäs muuta? Täällä on valtavan kokoiset ikkunat, ne on avattavat, että täällä kun istuskelee, niin kyllähän tästä on niinku mukava maisemia katsella, että aivan huikeet on ikkunan koot. Ja valojahan täällä on erilaisia, vaikka kuin paljon. Täällä on kaappien alapuolella on nämä yhdet LED-valot. Sen lisäksi täällä on katossa LED-valot ja sitten vielä tunnelmavalot tuolla katon ja kaappien ylävälissä. Mutta yksi semmoinen huomio, niin kun täällä takana on iso tämmönen, voisiko tätä ikkunalaudaksi vaikka kutsua, niin, ja täältä nostaa tämän laatikon kannen, niin täällä on tosi iso laatikko, niin täältä löytyy auton takaosan ainoa 230 pistorasia, että näin nykypäivänä toivoisi ja olettaisi, että olisi nyt ehkä useampikin pistorasia, plus sitten voisi olla 12 voltin tai ainakin USB-töpselit, kun kuitenkin jos tässä takana oleillaan, niin olisi varmasti ihan luontevaa, että tässä voisi sitten ladata vaikka puhelinta tai tablettia tai näin poispäin. Mutta toki kun tämmöisen auton sitten hankkii, niin varmasti ne saa siihen, kun kerran sähkö tänne kulkee, niin ihan helpostihan ne saa sitten asennettua tänne, mutta nyt en ainakaan tähän hätään semmoisia tehdasvarusteisesti löytänyt. Mutta ja täällä menee sitten, kun puhuttiin, että on Alden lämmitteinen auto, niin täällä sohvan takana sitten, niin täällä ikkunan alapuolella täällä menee patteristot, kulkee, kiertää koko auton, että lämpöä varmasti riittää. Ja tämä auto on tosiaan rekisteröity 4 ja tässä on makuupaikat 4. 2 niin kuin pääsänky 2 on tuolla ohjaamon yläpuolella, mutta sitten tästä sohvaryhmästä rakentuu sitten lisävuodepaikat sekä matkustajien penkit. Ne me voidaan katsoa hetken päästä, miten ne rakentuu. No sitten tässä ylhäällä täällä, niin täällä on sitten kiertää niin täältä takana mun pään yläpuolella kuin sitten täällä sivullakin, niin ihan reilun kokoiset kaapit varustettu hyllyllä. Ja kun tullaan tälle puolelle sitten, niin täällä on sitten vähän kapeampaa yläkaappia, missä on sitten kans hylly. Ja täällä on sitten kaiuttimet telkkarin molemmin puolin. Ja tässä on sitten alasvedettävä tai laskeutuva telkkari. Ja täältä on kyllä mukava katsella sitten ihan reilun kokoinen telkkari. Ja se nousee tonne kevyesti sitten ylös ja lukittuu siihen. Ja tässä on samanlainen tämmönen kapea yläkaappi. Ja sen lisäksi sitten tässä seuraavaksi niin
onkin sitten ihan lasiovella varustettu vitriini, jossa on sitten laseja, oikeasta lasista valmistetut olut, viini ja kuohuviini lasit Concorden logolla luonnollisesti. Ja tässä kohtaa, ennen kuin mennään keittiöön katsomaan, niin voitaisiin katsoa, miten tosiaan nämä lisämatkustajapaikat ja tämä matkustajien sänky valmistuu tästä sohvaryhmästä. Noin. Nyt on sänky. Tää nyt tietenkin suojamuovit, niin sitä ei tonne ihan väliin viitti väkisin runttaa, mutta periaatteessa sänky on tässä. Siihen mahtuu 2 vierekkäin oikein hyvin. Eikä meneekö minuuttiakaan sen rakentamiseen, mutta kasataan takaisin tää niin kuin päiväasento. Noin, ja sitten voi laittaa vaikka liinavaatteet ja muut tänne takaluukkuun. Ja nyt laitetaan nämä matkustajien penkit tähän valmiiksi ja aloitetaan tästä. Näin, ja täällä on sitten vielä poikittain tämmönen levy, minkä saa myös tästä otettua irti, jos haluaa nämä tosiaan niin kuin nämä sohvat. Esimerkiksi jos ei halua tätä vaikka pitempiaikaisesti eikä halua tätä välisohvaa käyttää. Täältä saa vielä tämän yhden lattiapalan tästä pois, niin tää on täysin tasainen lattia ja silloinhan tää tavallaan toimii niin kuin kahtena vastakkaisena sohvana sitten tämä systeemi. Ja tähän voi laittaa myös sitten ton sivunojan niin kuin tossa, niin tämä toimii kuin olisi 2 vastakkaista sohvaa, eli ei ollenkaan niin kuin uumallinen sohva, jos on vakituisesti esimerkiksi 4 henkeä eikä halua sitten ees taas näiden tämän sohvan kanssa leikkiä tämän matkustamisen kanssa. Mutta aika äkkiähän tämäkin tuli tässä kasaan. Mutta laitetaan takaisin, niin laitetaan sohva paikoille. Noin, ja nyt meillä on jälleen U-ryhmä valmiina. Ja nyt sinne keittiön kimppuun. No keittiö on tietenkin luonteva aloittaa katsomaan tästä vitriinin alapuolella olevista kaapeista. Nämä on korkeakiilto kaappien ovet ja täällä on sitten hyllyllä varustettuja kaapit. Ja täällä työtiskin alapuolella sitten, niin täällä on roska-astia ja nämä on näillä soft close järjestelmillä ja sitten on tämmönen pieni laatikko tässä. Kaarvanmallinen kaappi tässä sisääntulon vieressä ja ylhäällä löytyy 2 hyllyllä varustettu kaappi ja sitten on stereot, radiosoitin, avohyllyä ja täällä alhaalla vielä sitten 2 hyllyä ja pulloteline. Tässä keittiön yläpuolella meillä on 2,4 kilowatin ilmastointilaite, missä on myös 1,7 kilowatin lämpövastus, että sen saa myös lämmittämään. Ja sitten tietenkin moottoroitu ilmanpoisto tuossa, että jos kokataan, niin saadaan rasvat kirjaimellisesti taivaan tuuliin. Okei, no tämä itse keittiön työtaso on ihan yhtä valua, todella tyylikäs tämmöinen mineraalityötaso ja lavuaarin kannet on samaa materiaalia ja tää on hyvä, kun tää koko lavuaari on nyt sitten ihan yhtä valua, niin ei ole mitään saumoja, mitkä vois alkaa ajan myötä vuotaa tai muuten, että tosi siistin näköinen.
Tyylikäs hana ja mikä parasta, tää hana on vielä tämmönen, että tämän saa vedettyä täältä irti, niin sitten pystyy pesemään esimerkiksi vähän isompaakin kattilaa, niin näppärä pestä. Sitten on valokatkaisija, tästä saadaan toi ruokapöydän yläpuolella olevat valot pois ja sitten täällä on tämän keittiön valoja. Ylhäällä täällä sitten vedettävä kaappi, missä on pari hyllytilaa ja sitten toisella puolella on sitten vielä samalla lailla hyllytilaa. On pari pistorasiaa, 230 pistorasiaa. No katsotaan tästä tiskin alapuolelta, niin täällä on tämmöistä kaksi pientä kaappi, missä kaksi pientä hyllykköä ja tässä on tämmöiset stopparit, niin tänne pystyy laittamaan vähän korkeampaakin vaikka öljypulloa, niin ei tule sitten sieltä heti alas. Kulmakaappi, tää on toteutettu ihan tämmöisellä modernilla kulmakaappijärjestelmällä, mitä lähinnä löytyy normaalisti kotikeittiöistä, niin aika tyylikkään oloinen ja sieltä on helppo ottaa kyllä kaikki isommatkin kattilat ja ruoanlaittovälineet. Täällä lieden yläpuolella, ikkunan yläpuolella on kaksi todella isoa kaappia hyllyllä varustettua. Nämä on tosi syvät. Mahtuu paljon tavaraa sinne kyllä. Sitten tosiaan avattava ikkuna ja pyttys- ja pimennysverhoilla varustettuna. Täällä on pienet maustehyllyt vielä ja sitten lasikannen alla on 3-polttimoinen kaasuliesi, jonka alapuolella sitten vastaavasti niin täällä on kaasujen sulkuhanat ja sitten aterilaatikko ja nämä on niin ikään tällä soft close järjestelmällä ja sitten kaksi isoa vetolaatikkoa, jotka molemmissa on tämä 25 kilon kantavuus. Ja näiden alimpien vetolaatikkojen tilalle on myös mahdollista hankkia lisävarusteena integroitu astianpesukone. Ja täällä on sitten vielä pyyhkeelle ripustin tangot. Ja kun tullaan tänne eteenpäin, niin tässä jääkaapin yläpuolella niin meillä on mikroaaltouuni, jossa on grillitoiminto, eli ihan kätevä. Ja sitten tämä Domesticin pakastin jääkaappi, jossa on molemmilla puolilla nämä saranat. Tämä on erittäin kätevä ja hyvä jääkaappi, laadukas jääkaappi. Täällä on vielä teräshyllyt ja sitten vielä erikseen täällä alhaalla niin on vihannes- ja hedelmälokero. Ja jääkaapin alapuolella vielä on 25 kiloa painoa kestävä vetolaatikko. Kun tässä nyt tullaan sisään tästä samasta tilasta, niin tätä voisi käyttää vaikka kenkälaatikkona, koska tässä ei muuten niin ehkä tämmöistä kenkäkaappitilaa ole. No sisäänkäynnistä, niin kurkataan tänne lattian rajaan ihan ensimmäisenä. Niin täällä on sitten, kun tässä autossa puhuin aikaisemmin, että on nämä hydrauliset tunkit ja niiden automaattinen vaihtus, niin täällä on sitten säätö niille. Se on tietenkin kätevämpää sit, kun seisoo tuossa ulkopuolella ja ohjailee kuin tästä kyykkimällä, mutta ne on siinä tosiaan. Ja sitten on valokatkaisijat ja muut tuossa paneelit. Ja aikaisemminkin sanoin, niin pimennysverho löytyy tästä sitten. Mutta oven yläpuolella, niin täällä on sitten auton tekniikkaa, elektroniikkaa, ohjauspaneeleita ja niitä on niin paljon, että toivon mukaan edes puolet tässä muistaa. Mutta tosiaan Alden ohjauspaneeli on tässä. Tässä oli nestekiertoinen lämmitys autossa ja myöskin lämmönvaihdin olemassa. Sitten on 12 voltin pääpaneeli. Täältä löytyy sitten vesipumppua, valokatkaisijat. Täällä on auton hupiakun sekä autonakkujen tasomittarit, raikasvesimittari, joka nyt hälyttääkin, että tyhjää on. Sitten on harmaavesimittarit sekä jätevesimittarit. Ja täällä löytyy sitten vielä lataukseen liittyviä. Eli tässä autossahan on 2x210 wattiset aurinkopaneelit katolla. Sen lisäksi on se 400 amperitunnin litiumakku
ja siellä on varausta, että vielä mahtuu lisääkin akustoa. Ja tässä on inverteri, joka on jatkuvaa tehoa 3 kilowattia ja piikkitehoa 6 kilowattia. Ja sitten siinä oli vielä verkkovirtakompensaattori mukana. No avataan tämä luukku ja täältä me päästään käsiksi sitten muun muassa. Täällä on Wifin, tässä autossa on Wifi-antenni, ulkoinen Wifi-antenni ja sen reititin. Ja sitten tässä yläpuolella, niin täällähän on sitten tämän 120-litrasen kaasupullon tai siis kaasutankin, kiinteän kaasutankin mittari. Ja tässä niin näyttää, että se tankki on täys. Se voidaan sammuttaa tosta. Että aika paljon kaikkea elektroniikkaa. Jos me mietitään tätä lämmitystä vielä, niin tässä on kaksivaiheinen lattialämmitys, eli tänne oleskelutilaan on oma lattialämmityksensä ja sitten makuuhuoneeseen vielä oma lattialämmityksensä ja ne on omilla termostaateilla säädettävissä. Mutta sitten tätä eteistä, jos me katsotaan vielä pikkasen, niin tässä on sitten vaatekoukku ja peili, mistä voi nyt sitten vielä katsoa, että hiukset on kohdillaan ennen kuin ulos menee. Ja tietenkin hyttysverhohan löytyy täältä sitten ovesta. Mutta eiköhän me nyt mennä sitten tonne auton keulaa kohti ja seuraavaksi me päästäänkin tuohon niin sanotusti vessa-kylppäriosastolle. Aloitetaan tämä vessa ja kylppärin katsominen tästä perinteisesti tilavuustestillä ja tässä ei paljon tarvitse testailla, nimittäin jalkotilaahan on ja päätilaa ja muutakin tilaa vallan runsaasti, mutta se mikä on huomioitavaa, niin täällä on posliinipönttö, että ihan keraaminen jakkara ja sitten tässä on Sogin vessan ilmanvaihtojärjestelmä, eli ei tule sitten hajuja. Ja sitten täällä on vessapaperitelinettä ja pyyhkeen kuivauspatteri tässä ja mitäs muuta täällä löytyy. No ikkunaa, missä on luonnollisesti sitten hyttys ja pimennysverhot ja kaappi, hyllyllä varustettu kaappi, yläkaappi siellä ja ylös kun mennään, niin täällä on kattoluukku, missä niin ikään on tietenkin hyttysverhot ja pimennysverhot. No tässä on sitten liukuovi, millä saadaan erotettua toi makuosasto ja sitten tämä vessa-kylppäriosasto ja siinä on sitten koko vartalopeili. On kiva tuommoinen koko vartalopeili, kun pukeutuu, niin näkee sitten mitä on päällä ja miltä se näyttää. No lavuaaritaso on tyylikäs tämmönen valkoinen yhtä valoa oleva taso, että se on ihan kiva. Täällä alapuolella on iso kaappi, mahtuu paljon tavaraa sinne. Kääntyvä hana, peilikaappi tässä ylhäällä, 2 ovinen ja siellä on toisella puolella 2 hyllyä tai tavallaan 3 hyllyä ja toisella sitten 1 välihylly. Pientä tarviketta tossa. Täältä löytyy sitten vielä 230 pistorasiaa ja niin kuin tuossa on sitten hammasmukit ja saippuateline ja saippuatelineestä tuli mieleen, niin täällä vasemmalla puolella alhaallahan olikin sitten vielä myös vessanpönttöharjat integroituna. Otan lavuaarikaapin vastapäätä, niin täällä on sitten tämmöinen 2-osainen ovi, jonka takaa paljastuu vaatekaappi. Siellä on sitten lisätilaa kengille, on pari hyllyä ja hengaritanko. Ja tää on ihan hauska tää tämmönen 2-osainen ovi, niin pääsee sitten helpommin käsiksi noihin vaatteisiin. Ja tässä niin kuin aikaisemmin puhuin, niin tässä on sitten tää liukuovi, millä päästään erottelemaan tää keittiö- ja olohuonetila tästä kylpyhuonetilasta. Kokeillaan tää nyt minkälainen tää suihkukaappi on. Tästä vedetään ovet kiinni. Nämä on lasiovet ja täällä on kyllä hyvin tilaa ja korkeuttakin riittää. Ja tämmönen leuvanvetotanko ei uskalla kokeilla, mutta kyllä siihen nyt ainakin pyyhkeet uskaltaa laittaa. Ja no suihku luonnollisesti ja täällä on sitten pari hyllyä vielä saippuille ja shampooille ja sen sellaisille. Nyt voidaankin sitten mennä katsoa toi auton keula. Katsotaan ensiksi se majoitustila siinä ja sitten ohjaamo. No täältä Carverin keulilta löytyy luonnollisesti ohjaamo, mutta myöskin sitten
päiväsaikaan, jos sänky on ylhäällä, niin tämä toimii erinomaisena toimistotilana. Esimerkiksi kääntää nämä penkit ympäri ja täältä tulee ihan työtasoja, mihin voi ottaa sitten vaikka läppärin tai tabletin tai mikä vaan, niin millä voi tehdä sitten töitä. Omassa rauhassa laittaa vielä vaikka väliovet kiinni. Täällä on oma termostaatti, eli tämän saa ihan omalle lämpötilalle säädettyä tämän koko tilan. Täällä on sitten molempien näiden kaapistojen, eli nämä tämmöiset työtasothan luonnollisesti nämä sai molemmille puolille, eli tässä voi kaksikin tehdä töitä sitten samaan aikaan. Kaapit on molemmin puolin tässä. Sitten täällä kuskin puolella, niin täällä on tällainen aika syvä ja 25 kiloa painoa kestävä vetolaatikko. Pieni hyllytila ja televisio, 24-tuumainen televisio olettaisin noin sitä luokkaa. Ja sitten täällä apukuskin puolella on iso kaappi, missä on sitten välihylly. Ja 230 pistorasia on sitten molemmin puolin. Ja nyt kun mä tuossa auton oleskelutilaa vähän moitin, ettei USB-töpseleitä ole, niin sitten täällä niitä sitten on, että täällä on vielä 230 ja 12 voltin töpseliä, on 2 USB-töpseliä tällä puolella ja tässä on keskellä keskikonsoli ja 1 USB-töpseli ja tuolla on 2 USB-töpseliä, eli täällä, onko tämä nyt oletetusti sitten toimistotila, niin tänne niitä on sitten laitettu reilumminkin. Joo, mutta hei, lasketaan tämä sänky nyt alas ja katsotaan minkälainen makuosasto tästä tulee, mutta ihan ensiksi niin meidän täytyy tämä penkki kääntää ja laskea alas. Tässä on ilmajousitus tässä näissä molemmissa penkeissä. Ja nythän meillä on ratti otettu täältä irti ja se me saadaan paikalleen, kun painetaan täältä kahta tämmöistä nappia ja sitten vaan katsotaan, että se on kohdallaan ja päästetään ja sitten täältä laitetaan lukitus kiinni, niin niitä ei sitten vahingossa ajon aikana saa nappeja pois. Mutta laitetaan virtoja sen verran päälle, että saadaan tämä penkki laskeutumaan tänne ala-asentoon. Näin. Ja sitten ei muuta kuin täältä selkänoja. Oho. Selkänoja käännetään siihen. Noin, se on ala-asennossa ja sen jälkeen täällä meillä on sähkönapit ja ei muuta kuin sänky alas. Ja tuossahan luonnollisesti saadaan sitten vielä ikkunat peitettyä, mutta ne voidaan katsoa myöhemmin vielä. Rappuset saadaan sillä, että täältä kuskin puolen kaapista vedetään ne täältä esiin ja siinä ne on rappuset. Ainakin näin istuville tuntuu oikein mukavilta patjat. Täällä on hyvin tilaa. Mahtuu kyllä pitkäkin ihminen nukkumaan. Ihan reilu tila on täällä. Mulla on vielä jaloille tilaa tuolla edemmänkin. Täällä on valokatkaisijoita ja iso panorama kattoluukku, että tästä kyllä voi tähti taivasta ihalla ja saa sen sitten auki, että voi sitten, jos haluaa vähän ilmaakin kierrättää siinä. Ja toki täällä on molemmin puolin vielä nämä avattavat ikkunatkin sitten vielä ja näin poispäin, että kyllä oikein mukavan oloinen ja täällä mahtuu ihan hyvin istumaakin vielä, että päätilaa meikäläisellekin kokoiselle kaverille sitten, että vähän pidempikin kaveri mahtuu hyvin istumaan. Kyllä, ei muuta kuin laitetaan tämä ajoasento ja mennään katsomaan mitä toi ohjaamo näyttää. No ohjaamohan alkaa muistuttaa jo melkein lentokonetta, että täällä on nippeliä, näppeliä ja vipstaakin ja mittaria ja taulua vaikka kuin paljon, mutta jos lähdetään katselemaan täältä ihan vasemmalta, niin täällä on ensiksikin sähköinen pimennysverho, jota voi myös ajon aikana käyttää aurinkoverhona, nimittäin tässä ei ole erillisiä aurinkoläppiä, niin
tai lippoja, niin tätä voi sitten säätää sitten sopivalle korkeudelle, ettei ajon aikana sitten aurinko häikäise. No täällä on sitten sivussa pimennysverhot ja hyttysverhot, ja niin kuin aikaisemmin oli jo puhetta, niin on sähkötoimiset sivuikkunat, joissa on sitten lämpöeristys myöskin. Sitten täällä löytyy ilmajousituksen säätö, kaukosäädin. Täällä saa, jos on vaikka parkissa, niin saa vaateriin tämän ilmajousillakin. Ja sitten sen mukaan mitä tarvitsee, niin saa sitten täällä säädettyä niitä. Täältä vasemmalta koetaulua niin on sähkötoimiset peilit, niiden säätönappi. Sitten täällä on nämä, aikaisemmin puhuin, että oli toi harmaavesisäiliön ja jätevesisäiliön sähköiset venttiilit, niin ne on täällä, ja täällä sitten näkee myöskin, saa tuon kameran päälle, että näkee sitten, että missä kohtaa, jos ajokaivoa peruttaa, niin näkee täältä sitten, että missä kohtaa, että pääsee oikeaan kohtaan sitten niin sanotusti osuu. Tässä on sitten tämän 360 kamerajärjestelmän ja peruutuskamerajärjestelmän virtakatkaisija. Meillä on nahkainen monitoimiratti, jossa on sekä syvyys että kallistuksen säätö, mutta rehellisyyden nimissä, vaikka tässä on tämä kallistuksen säätö, niin ei tästä nyt urheiluautomaista ajoasentoa millään saa, että kyllä mennään enemmän tänne kuorma-automaiseen ajoasentoon, mutta se me nähdään sitten tuossa ajossa, että miltä se tuntuu. Äkkiseltään voi olla, että se on ihan kokonaisuutena kuitenkin ihan hyvä, mutta katsotaan, miten se sitten menee. Näissä on sitten kuitenkin penkissä vaikka kuinka paljon säätöjä, ja niin kuin sanottu, tämä oli tämä ilmajousitetut penkit, niin varmasti sitten tuo oman mukavuutensa. No ratissa on sitten toimintoja, täällä on luonnollisesti on handsfree toiminto, tässä on autossa handsfree luonnollisesti, tämmöisessä luksusautossa kuuluu olla, ja sitten täällä on stereoiden säätö, sen lisäksi täällä on vakionopeuden säätö, ja tässä oli adaptiivinen vakionopeus mahdollisuus, sen säätönapit on tossa. Sitten mennään tänne, niin täällä on, tässähän oli ilmajousitus joka nurkassa, niin täällä saa sitten joko Comfort-asetuksen tai sitten vähän jäykemmän Sport-asetuksen. Sekin kokeillaan sitten tuossa, kun päästään tien päälle, miten ne toimii. Täällä on City-katkaisija, eli saadaan sitten vähän kevyempää ohjausta ja näin poispäin. Sitten on luistonestoa, alamäkiavustinta, sumuvalojen katkaisijaa ja oven lukitusnappia. Alhaalla on jopa tuon tasauspyörästön lukko, eli saadaan taka-akseli vetävät pyörät, niin saadaan se tasauspyörästön lukko päälle. On peilien lämmitykset, on kaistavahtia, täällä on jopa paineilmatorvet, että jos me nyt soitetaan torveja ilman paineilmatorvia, niin on tollanen piip-ääni ja sitten vähän rouheempi. Niin tolla jo sitten voi ilmoittaa edessä olevalle, että nyt töppäilit tai varo, että tullaan vaikka vuoristotietä kurvin takaa, niin voi vähän soittaa torveja, että täältä tullaan. Joo, ja sitten on radion katkaisijaa tossa, ja tässä oli ZF:n automaattilaatikko, niin sen valitsin nuppi tässä. Ja mitä mukitelinettä, ja täällä oli sitten vielä lisää tommonen pullotelineet sitten ja näin. Ja noista USB-töpseleistä puhuinkin jo aikaisemmin, niin täällä on molemmin puolin 2 kappaletta sekä tuossa koetaulussa 1. Että tämmönen ohjaamo, ei tää nyt hullummalta näytä, tyylikkään näköinenhän tää on, nahkaverhoiluineen ja näin poispäin, stereokaiuttimet täällä on, että nyt olisi varmaan sen aika, että lähdetään kokeilemaan, miltä tämä auto tuntuu tuolla tien päällä. No ajossa sitten, niin nythän meillä on iskuvaimennukset Comfort
Sport-asetuksella ja tarkoittaa sitä, että se on pehmeä tai pehmeämpi alusta nyt siellä ja niin tietenkin pikkusen tämmönen pehmeä, vähän keinuva ja sitä tietenkin lisää tää, kun on tää penkissä tää ilmajousitus, niin tää pikkasen on semmonen keinuvan olonen, mutta muuten vakaa kyllä. Äänimaailma ainakin tässä nyt tämmöisillä alhaisilla kierroksilla ja matalilla nopeuksilla niin on erittäin miellyttävä. Ei tarvii huutaa mikrofoniin. Ja muutenkin tämä ZF-automaattivaihteisto toimii todella mukavasti tässä. Ja tämä 3-litrainen moottori, niin ainakin tässä rauhallisesti ajettuna vielä niin oikeinkin miellyttävä. Muutenhan täällä on näkymät todella loistavat, että täällä istutaan niin ylhäällä, että täällä näkee kyllä hyvin muiden autojen yli ja niin liikenteen hyvin. Tää on valtava tää tuulilasi ja sitten kun nämä isot sivuikkunat molemmin puolin, niin kyllähän täällä ollaan kuin akvaariossa tavallaan, että näkee ihan upeasti joka puolelle ja siinä mielessä oikein kiva. Ja kun tätä nyt ajaa tässä, niin ei tää tunnu niinku sillä lailla muuten miltään kummallisen isolta autolta. Korkealla ollaan, nähdään hyvin ja näin poispäin. Menee mukavasti, menee tasaisesti ja pehmeästi niin kuin sanottu tämän Comfort-asetuksen myötä. No nyt vähän kokeillaan kiihtyvyyttä tästä, niin kyllä tää niinku mukavasti ja pehmeästi kulkee, että nätisti todella niinku jouhevasti vaihto noi vaihteet, ei edes huomaa sitä vaihteen vaihtoa ja siinä mielessä kyllä moottori ja vaihteiston yhteistyö pelaa mukavasti. Niin kuin tietenkin tämmöisessä autossa kuuluu ollakin. No, katsotaan sitten muuten tästä niin kun laitetaan vilkkua päälle, katsotaan minkälainen vilkun ääni on. No, se on oikein miellyttävä. Voi sanoa, että hyvin sivistynyt ääni, että hyvä kun sitä kuulee, että oikein hyvä. Nyt lähdetään tämmöiselle mutkaisemmalle asfalttiosuudelle. Mä laitoin ton jousituksen nyt sporttiasentoon ja lähdetään sitten katsoa, että miten tää alusta reagoi. No kyllä tää niin kuin jäykistyi ainakin näiden parin mutkan tuntumalla, mutta eihän tätä nyt tietenkään urheiluautoksi voisi sanoa. Niin kuin nyt ei ole tietenkään tarkoitus ollakaan urheiluauto, mutta tässä nyt 60 mennään tämmösiä kohtuullisen jyrkkiä mutkia. Tää on ehkä se, melkein voisin sanoa se asetus, millä mä normaalistikin tätä autoa ajaisin, koska tää ei missään nimessä ainakaan tässä niin kuin asfalttiosuudella liian jäykkää ole missään nimessä. Ja sitten tää tekee autoa niin kuin vakaammaksi mutki, se ei keinu niin paljon ja joo, kyllä mä pitäisin ehdottomasti tässä sporttiasennolla ja no nyt me ajetaan tommoista pikkasen vaille 80, 75 on mittarissa ja melutaso on mun mielestä todella miellyttävä tämmöisessä nopeudessa. Ja muutenkin tää moottorivaihteisto toimii mukavasti. Puhutaan kuitenkin kokonaismassaltaan just alle 7,5 tonnin autosta, niin
tää kyllä mukavasti kulkee. Vaihteisto vaihtaa kivasti ja pehmeästi menee vaihteet ja tuntus kyllä kyytiä riittävän. Okei, nyt ollaan näitä mutkia tultu tässä tällä sporttialustalla. Ja kohta meillä alkaa tulee tommoista vielä huonompikuntoisempaa tietä, niin laitetaan täältä Comfort. Me tulee tämmöistä hyvin epätasasta öljysora rikkonaista asfalttitietä. Ja tää nyt vois kuvitella, että tää on just tämmöstä maalaismökkitietä ja kyllä nämä ilmajouset vaan toimii hienosti, että vaikka nyt tietenkin jurisee ja vähän tärisee tietenkin, mutta kyllä nämä ottaa niin mukavasti vastaan tänne, että aivan mahtavasti tämä Comfortti toimii. Jos ajatellaan, että tässä mentäisi jollain jäykkäakselisella, niin kyllä pompottaisi, että tässä ei niinku tule mitään semmoista pompotusta. On hyvän tuntunen kyllä jo tämmöisessä epätasaisessa. Mennään vielä kokeilemaan hiekkatielle sitten. Joo, tullaan nyt tähän hiekkatielle. Comfort-asetus on nyt alustassa ja tässä on tällaista normaalia hiekkatien epätasaisuutta, pientä nimismiehen kiharaa ja irtokiveä ja pientä muhkuraa, niin kyllä tää tuntuu mukavasti menevän, että joo, ihan miellyttävä kokemus tää hiekkatiellä ajaminen tässä, että kokeillaan vähän miten tää menee nyt tonne parkkiruutuun. Ja täytyy sanoa, että nämä 360 kamerat ja tämä lintuperspektiivi, niin tää on kyllä näppärä tässä. Sitten lähdetään menee moottoritielle ja lähdetään tällä ihan perusmoodilla menee tai Eco D:llä, mikä tässä on tää moodi, ja katsotaan miten tällä kiihtyy tonne moottoritielle. Päästäänkö sujuvasti tuohon muun liikenteen sekaan. Nyt on 50 vauhtia ja polkastaan kevyesti kiihdytellään ja katsotaan riittääkö kiihdytyskaista meille. No nyt meillä on 90 vauhtia, 100 vauhtia ja nyt mä korostan, että ei ollut kaasupohjassa eikä ollut power modea eikä mitään, niin ihan mukavasti menee ja meillä on kova sivutuuli nyt tällä hetkellä ja nyt tämmönen mittarin mukaan 90 mennään ja niin ihan mukavasti menee. Ei toi, vaikka ajattelee, että on näin paljon tätä sivupinta-alaa isossa autossa, korkea auto, niin ei toi tuuli niinku puuskittain pikkasen voi ottaa, mutta ei niinku tunnu sillä pahalta, että joutuisi kovin paljon niinku mitään korjausliikkeitä tekemään ohjaamaan, vaan aika nätisti saa ihan yhdellä kädelläkin melkein pystyy ohjailemaan, että jos haluaa, niin että ihan vakaasti menee, hyvin vakaasti menee, että toi alusta on niinku erinomainen siinäkin suhteessa.
No nyt meillä on tässä vakionopeuden säädin, tää adaptiivinen vakionopeuden säädin päällä ja tää on kyllä sillä näppärä, että tää pitää etäisyyden tuohon edellä ajavaan noin niin kuin huolettomasti, että ei tarvii muuta kuin vaan ohjailla ja pitää huolen siitä, että pysyy tässä näiden kaistojen välissä. Ja itse asiassa siinäkin tässähän on kaistavahtikin, että sekin alkaa sitten hälyttämään, jos alkaa niin kuin tarpeettomasti menee tuolta poikkea kaistalta, että tämmöisiä apuvälineitä autossa on. Ja tässä nopeudessa niin on kyllä ihan hiljainen auto. Ei voi moittia kyllä, että kyllä menee ihan mukavasti ja tasaisesti, hiljaisesti kulkee. Että no nyt on koeajot ajettu. Semmonen summaus tähän loppuun ehkä, että 9 metriä reilu pituutta autolla, 7,5 tonnia kokonaismassalta oleva auto. Tällä alustalla ilmajouset joka nurkassa, 3-litrainen Euro 6 dieselmoottori yhdistettynä tähän ZF:n automaattilaatikkoon kuljettaa tätä autoa kyllä miellyttävästi alustalla kuin alustalla. Äänitaso ohjaamossa niin hiljaisilla kuin nopeilla nopeuksilla oli tosi sivistynyt. Vilkku ei nakuttanut yhtään häiritsevästi, oikein miellyttävä vilkun ääni. Tämmöisiä pieniä yksityiskohtia sitä rupeaa kuuntelemaan silloin, kun puhutaan tämmöisestä tämän hintaluokan luksusautosta. Jousitukseen tai alustaan itse voisin toivoa vielä yhden ekstra pykälän jäykemmäksi sitä, mutta nämä on tietenkin henkilökohtaisia preferenssejä ja tämmöistä autoa ei tietenkään urheiluautoksi ole tarkoitettu, niin varmasti sopii monelle ihan tällaisenäänkin. Mutta hei, kiva kun katsoit tämän jakson ja ei muuta kuin seuraavan jakson pariin. Moikka!